Minä tilasin netistä 6 kappaletta Vermona String jostain Kiinasta, ja mä oon odottanut niitä 2 viikkoa, koska mä luulin, että niitä ei saa Suomesta. Mutta me käytiin eräänä päivänä Turrimiitissä Jumbossa, ja siellä Tigerissa oli Vermona String, joten nyt me unboxataan Vermona String. Magix Worm. Ja me avataan Magix Worm. Tää on sininen, mulla on tuolla oranssi, kaunis, sininen. Sinkku. Sinkku. Ja sit tosiaan, niinku Vermona String, niin täällä voi tehdä tämmösiä. Tässä on Mauno Mato. Hän on hyvin surullinen mato, kun Mauno Matolla ei ole tyttöystävää. Eräänä päivänä gamer Mauno Mato oli kuuntelemassa Lil Peepin surullista musiikkia. Ja kun hän on tosi masentunut nyt, kun hänellä ei ole tyttöystävää. Mutta Mauno Mato päättää lopettaa olemaan emo ja sitten se lähtee etsimään semmoista tyttöystävää tuolta jostain. Mauno päätti lähteä ulos äidin kellarista etsimään tytyystävää. Siellä se Mauno Mato matkaa menee etsimään sitä tytyystävää nytten. Nyt se päätti mennä vähän enemmän tänne päin. Siellä se menee. Mutta kesken matkan Mauno säikähti. Lattialla oli hirveä peto nimeltä Olavi, joka haluaisi syödä Mauno Maton. Apua, sanoi Mauno Mato. Apua siellä on Olavi, mikä voisi syödä Mauno Maton. Apua, apua, ai apua, se on aika pelottavan näköinen toi tuolla. Nyt Mauno Mato matkasi katsomaan Olavia, joka on peto, joka voisi syödä hänet. Apua, au, nyt minä hyökkään tuon pedon kimppuun. Mauno saapui kukkakedolle, missä hän näkee kauniin prinsessa Madon, jota Mauno nyt yrittää iskeä. Hei prinsessa Mato. Hei Mauno Mato. Minä olen prinsessa Mato. Mitäs sinulle kuuluu ja miksi olit tullut tänne kukkakedolle? Minä olin tosi masentunut ja kuuntelin Lil Peepia tuolla. Ja kelasin, että lähden etsimään tyttöystävää, niin en ole enää masennus. Alaks. Ok. Kyllä voin alkaa. Lähdetään yhdessä seikkailemaan kohti toista huonetta Mauno Tytymato. Mauno ja Maunon Tytymato saapuvat isolle villakoira tyyny kukkulalle katsomaan maisemia. Voi ei, Tytymato. Tuolla on se pelottava hirviö, joka kävi kimppuuni aikaisemmin, mutta jonka voitin. Hänhän taitaa janota kostoa. Apua, meidän pitää tappaa koira yhdessä, koska pystymme siihen ja sitten olemme matojen maailmaan pelastunut, kun ei ole hirviöitä enää paikalla. Ok, mennään yhteishyökkäykseen kohti Olaviaa. Hei Mauno Mato,